niin kovassa, kun se on kyllä pussista mä lähden sillä tilaille pusta, niin vietiin. On aikataulu. Pyydetty tänne animaatiota kertomaan teille, niin ei mene tuo aika hukkaan. Jos te olette netissä siellä, niin menkääpä vaan sitten tästä aamusta heti YouTubeen. Lennokamera, eli tässä on 3 kertaa tarkempi se kuva, ja kun näissä yksikennokameroissa, jotka maksaa alle tonnin, niin tällä saa televisiokelpoista tavaraa. Eli Ylekin on semmoinen, että jos sattuu tulemaan hyvä animaatiokin tai joku tämmöinen ja yrittää tarjota sitä jonnekin vedelle. Voit zoomata sen paikan siitä, eikä saa ne mahtumaan. Ja sillä alueella ne tapahtuu, siihen pistät suurin piirtein muistia esimerkiksi, niin on sun käsiopia näkymään tässä. Tässä on lampurajassa näin. Ja nämä herrat tässä, niin sitä mukaan aina, kun sinä annat sitten luvan, niin ne siirtää semmoisen sentin. Ei pyöräytä tällä lailla vaan esimerkiksi noin, ja siinä voi häntää laittaa, samalla päätä voi laittaa eri suuntaan. Ja sä taas teet tässä tämmöisen tempun, koska meillä ei ole sitä sekuntaattorin ajastinta tässä, niin se onnistuu myöskin näin. Näin ja pois. Siinä tuli semmoinen vajaa sekunti siihen. Saanko kysyä? Joo. Että mikä tässä kamerassa on tämä, miten pitkään oton se ottaa, montako kuvaa se ottaa kaikille? Tässä tulee sekunnille suurin piirtein nyt semmoinen 10 kuvaa. Tällä tekniikalla riippuu hänen sormesta. Tämä on 5 kuvaa, kun se ottaa aina sitten. Niin. Joo, suurin piirtein. Joka sedasuvesta. Semmoisia ne on. Siitä voit painaa, jos pelkät, että se heiluu, niin tää on 75% siihen mitä siinä sitten tapahtuu lopullisesti. Tehän tekstitätte ja teette kaikkia mahdollista sinne, niin sekään ei ole vaikea olla. Kuvaltahan ne käydään sielläkin läpi. No niin, alkakaapa siirtelemään, niin ei mene aika hukkaan. Tehkää vaikka semmonen, tällä alueella semmonen joku kilpajuoksu. Miten tässä on nämä jakset? Tässä on eturaja. On ne tuo kynä. Näyttäpä kynä. Kato sieltä. Onko tässä? Missä? Lohikärmeestä näkyy nyt huokuus. Suunnataan vähän lähemmäksi. Meneekö lailla tuo vaalialla? Lohikärmeen häntä on nyt siinä reunassa ja täällä reunassa on... Meni ulos. Siis. Siinä alueella kun pyöritetään. Sä huolehit siitä. Mitä lähtötilaa? Rekki ja pause. Keskelle. Mitä sä käytät tuossa kamerassa? Keskelle. Ei sillä ole mitään. Tämähän on semmoinen vähän... Mä vaan laittoin sen siihen, kun se on Olisiko tää joka hyökkää? Anna esille. Tietenkin voi jäädä sitten 2 kameralla. Laitetaan toinen kamera toiseen päähän. Pitää olla... Ja ei varjoja, yhdistellään sitten. Tämä on just maksuu tuolta, on niinku selkäkissillä. Se on lähtää. Okei. Mitä sä samassa pausitussa? Samassa. Eikö siinä ole semmoinen vaan painastaa kerran se oppisi aina näin hyväksi? Se on stilkkuvaa. Eikö tässä ole semmoinen automaatti, että... Ei ole. Niin. Sonilla on. Saata ihan askeleen. Miksi on tarpeen? Sitten pitää huoli, kun ne oppilaat sinne laittelee niitä, että siellä ei ole käsiä aina mukana. Olehti sitten ne kädet näy siellä. Siinä joku on nimittäin jossakin vaiheessa aina eiku. Ja sitten se näkyy se käsi. Mutta te voitte harjoitella kotosallakin niin just semmosilla kotiesineillä. Ihan mitä arjesta löytyy. Keittiöpöytä, astia. Niitä saa aika kivoja, voi nauraa itselle. Ne on tyhmän näköisiä lautasia, kun ajaa toisiaan takkaan. Joka maitokannu tanssii palettia keskellä pöytää. Siinä innostuu nimittäin itsekin, että tähän on hauska.
Kyllä mullakin on joskus hävettänyt, kun on kuorma-autoilijat, kun mä oon tehnyt noita kynäruskimaarauksia niille, niin ne lahjoittaa aina mulle sitten semmoisia pieniä rekka-autoja. Ne on hirveän kommeja. Siellä mä oon Kontalaan pihalla niitä liikutellut ja aina kameralla ottanut ja taas mennyt. Monta kertaa naapuri-isännät tullut siihen pihalle, että älä niinku leikitään. Joo, sai tämmösen komia rekkaa. Ei oo kertaakaan jäänyt rekka päälle koko ajaksi, kunhan menee siirtämään. Semmoista niin on kahdesti pikkusen vie sinne. Siinä on semmoinen ominaista, että kerran päivässä valvontaa. Ainakin Sonilla on semmoinen, Sonilla on. että kerran päivässä niin se ottaa sen lyhkäisimmän aina. Ei tarvitse aina sytyttää ja sammuttaa. Voi olla minkä mittainen tahansa tommoinen. Missä fiilingissä sormi sattuu, moneko kalja jälkeen. Siinäpä se vitsi onkin. Tämä ei saa mennä liian tekniseksi. Ne laitteet ei saa hallita sitä animaatiotekua. Siitä nimittäin tulee semmoinen maku, että se ei homma toimi. Se on taidetta tämä, mitä te teette. Se on terapiaa. Teidän pitää tehdä siinä virheitä ja nauttia sitten niistä omista. Sillä ne löytyy ne hienot ratkaisut, mitä muut ei ole vielä tehnyt. Silleen syntyy parhaat animaatiovilimit justiis, kun mä ite ihailen semmoista kuin Pingu. Aina katselin, kun se on mun suosikki. Ja sitten mä katson mikä se on se veturi. Lauantaina aamuisin tulee, kun meidän tytär aina katsoo niitä. Ja Tomi Raktori, se on yksi kova sana mulle. Mutta niistä oppii paljon niistä kuvien liikkeestä ja miten niistä laitetaan. Ne on hirveän taitaviahan ne on. Tää on sitä alakeiskurssia, että tää on vaan hupia teille tunneille, että saattaa elää kuulua. Ja mä ymmärrän teitä, ei se helppoa olla opettaa. Kun teillä on opetettu näitä filmintekoja, varmaan muistakin voinut olla täällä. Aikoinaan kun oli yläasteella, me tehtiin paljon näitä videojuttuja. Ja sen jälkeen kun lähdin pois, siirryin sitten kaupungille semmoiseksi projektipäälliköksi. Ja mun tehtävänä oli kaupunkikylät-projektipäällikkö, keksiä kylille kaikkia semmoista mielekästä tekemistä, mistä ne voi tehdä. Ensimmäinen ajatus mulla oli se, että kamera aika pitkiä, niin kylällä se esiintymään. Mulla oli aina auton peräkontissa joku jakkupuku, vihriä jakkupuku yleensä talon emännälle ja isännälle joku olovihattu päähän. Ja sanoi, että pankapa päälle nuo ja menkää tanssimaan polokkaa tuonne hieveeseen. Ei muuta kuin videolle. Ja aina tuommoista jotakin hassua, mitä ei maalla koskaan. Siitä syntyi joka kylälle omaa elokuvia. Sellaisia varttitunnin elokuvia. Ja sitten kun toisella kylällä näytti elokuvan toiselta kylältä, niin Riitta, semmoinen pitkä olo ja Riitanen porukka, niin tehkää yhdessä semmoinen ja näyttäkää oppilaille niitä. Se luo kouluilmapiirikin paljon mukavamman meininkin. Tehdään semmoinen, että tämä yhtyy semmoisesti savipalloksi jo niitä. Nää lähtee tuonne maakumaan. Estää. Tämä on semmoinen. Mitä voidaan yhdistyä täällä paikalla? Sitten joku uusi juttu. Onko teillä tullut kysymyksiä tässä vaiheessa? Nyt jo tästä nämä ottaa jo vähän yhteen. Nämä lähtee näin. Ja tuolta yhteen. Noin juu. No möykky tuota etualalla. Kaatuu luukuun. Jotain ennen vaan. Hyvä. Nyt mulla ei ole paljon. Mä astun vielä. Ja kalliskuva. Sitten kun te ajatte koneelle sitä filmiä, niin
mikä se on tämä hirevire johto on tärkeä siinä. Se elekää ajaa FS-videojohdolla ajaa, kun se kuvan laatu laskee siinä koko ajan. Ja jos sitä olet tämmöistä nähnyt, niin se on tämmöinen pienipäinen. Päinen, ja USB-lähän sitten menee toiseen päähän. Tällä pystyy sitten ajamaan kameraan takaisin sieltä koneelta.